kytketään tuo aura tuolta. Sammutettaako huutaa niin isosti, mutta tässä on nyt tuo yksi esimerkki, miten tuo aura saadaan tuonne kytkettyä. Niin eihän siinä muuta kuin laitetaan tuohon koukkuun ja lähdetään sitä vetämään tuonne kiinni, niin sehän nostaa itsensä sinne. Nui, se on sinne menossa. Tuo ei tarvitsisi tuossa olla eessä, mutta se nyt on siinä eessä. Näin. Onpa kätevä, se on siellä. Se on kuule siellä nyt. Noin. Ei se tosta vaikeampaa oo tuo. Tämähän sitten kääntyy tässä tällä lailla. Mä laitankin sen noin päin, kun tosta vetelee ensin Jaa, mulla tulee näköjään paikallaan toi päätylevy tuossa, niin antaapa olla sitten noin päin. Lähdetäänpä auraille.